Savilammen Jukka-Pekka ja mä oon hakenut nyt tuohon teknologiaosaamisen johtaminen ylempi AMK-tutkintoa suorittamaan. Ja tuossa tehtäväannossa pyydettiin tekemään video, että sen kirjallisen tehtävän pohjalta, niin näkisin, että tämä koulutus tukisi hyvinkin mua tuossa urasuunnitelmissa päästä johtaa ja pyörittää asiantuntijaorganisaatiota. Tästä on myös keskusteltu työnantajan kanssa ja ajoittain aina tulee niitä tarpeita, että siirrytään tuolta mekaniikkasuunnittelijasta pääsuunnittelijaksi tai liidiksi, niin kuin sanotaan, niin tonne työorganisaatioon. Ja kyllä uskoisin, että hyvinkin joutuin saatoin päättötyöaiheen aikaiseksi tuolta organisaatiosta, koska siinä on etenkin tuon projektihallinnan kanssa niin kysymysmerkkejä isommissa projekteissa, niin näkisin, että siellä olisi ihan hyvää tutkimusaihetta. Mutta lyhykäisyydessään ja tiivistettynä se, että uskoisin mulla olevan hyvinkin edellytyksiä suorittaa tämä tutkinto jouhevasti valmiiksi ja näin, että se tukee minua työurallani ja pystyisi sitä kautta antaa enemmän myös omalle työorganisaatiolleni tietotaitoa. Kiitoksia.